No niin, tervetuloa meidän Seinäjoen liikuntapalvelun joulujumppaan. Minun nimeni on Juho ja vieressäni on... Sanni, heippa kaikille. Ja lähdetäänkö Sanni alkulämmittelystä liikkeelle? Eiköhän lähetä saman tien. Ihan ensimmäisenä lähde kurottamaan ylös viistoon. Tuo kädet rauhassa alas ja toiselle puolelle viistoon. Ja liike jatkuu alaspäin viistoon. Lähdetään pikkuhiljaa vetristää vartaloa, herättelemään vartaloa. Ohimennen tuntuu venytys siellä kyljessä, ehkäpä selässä. Tee omaan rauhalliseen tahtiin. Hengittelet rauhassa. Pidät hartiat rentoina. Tunnustelet vähän, miltä se liike tuntuu. Tehdään vielä kertaalle. Ja varmaan katsetta saa hyvin ottaa mukaan sinne, minne kädekki on menossa. Kyllä. Hyvä. Pysäytä. Päästä rennoksi. Sitten käännetään, jos olet istuen, käännä polvet sivulle päin. Tipauta toinen polvi lattiaa kohti. Lähdetään tekemään lonkankoukista ja venytystä. Ota toisella kädellä hyvä tuki sieltä tuolista. Ja sitten käsi ylös, katse ylös. Työnnät lantiota eteenpäin. Venytys tuntuu vartalon edessä ja siellä lonkankoukistajalla. Tuo käsi rauhassa alas. Lähdetään tekemään muutaman kerran samaa puolta. Seisten voit huomioida sen, että täällä kantapää ei ole maassa kiinni, vaan saat ponnistettua ylöspäin. Sieltä haettua sitä lantiota eteenpäin. Annat lonkankoukistaa venyä. Pyri välttämään, että et alaselältä tee liikaa painettavaa. Lantiota tuot eteen. Hyvä. Sitten pysäytä. Tehdään toiselle puolelle sama. Käännetään jalat toisinpäin. Tipauta polvi lattiaa kohti. Työnnä lantiota eteen. Ojenna kättä. Katse nousee vähän yläviistoon. Hengitä rauhassa. Ja täällä myös hartiat rentoina, vaikka käsi nousee, niin ei nosteta hartiaa korviin. Vähän avataan sitä vartalon etupuolta vaan sieltä. Hyvä. Pysäytä. Tuo jalat eteen, päästä rennoksi. Sitten seuraava liike on hyvää huomenta. Istua jos oot, niin vähän avaat jalkoja. Voit tuoda vaikka kädet lanteille ja sitten sieltä suoralla selällä nojaus eteen ja rauhassa ylös. Seisten huomioi se, että painopiste on kantapäillä. Polvissa pieni koukku, ei olla lukkosuora, se ei yläasennos eikä ala-asennos. Ainoastaan se lantiokulma sieltä muuttuu. Huomioi, ettei ryhti pyöristy, vaan pidät, vaikka lanteilla kädet ovatkin, niin pidät hartiat taakse. Ja tietysti pois korvista. Kyllä, ja aika hyvä vinkki siihen, että katse ei ole varpaista, vaan se on vähän etuviistoon. Silloin pysyy yleensä selkä paremmin. Kyllä. Ja huomioida se, että se pää on vartalon jatkeena. Ei tule sitten turhaa painetta sillä, että katsoisit eteenpäin leuka pitkänä. Kiristys saa tuntua täällä takareisissä. Hyvä. Sitten saat jäädä pystyyn ja päästään rennoksi. Seuraavaksi lähdetään vähän suoristaa selkää. Tuo kädet sivukautta pään yläpuolelle ylös. Ja vielä nosta katse ja kurota käsillä kohti taivasta. Ja laske hitaasti kädet takaisin alas. Lähdetään tekemään muutaman kerran sieltä. Oikein pitkä venytys, kurotus. Annat rangalle sellaisen muutaman sentin lisäpituutta, sellainen ajatus sinne mukaan. Hengitys mukana rauhassa.
Hyvä. Laskehan kädet alas. Päästä rennoksi hartiaan. Miltä tuntuu? Aika hyvin alkaa jo lämpenemään niin kuin koko vartalo. Joo. Tehdään vielä yksi liike ja sitten tiedossa olisi myös toinen kierros näitä. Lähdetään avaamaan rintakehää. Tuo kädet pitkälle taakse. Nosta taas vähän leukaa ylös. Rintakehä auki, selkä suora. Täältä jatketaan vastaliikkeeseen. Pyöristykseen, leuka lähelle rintaa, rystyset lähelle toisiaan edessä. Ja sitten taas avaus. Rauhallisella tahdilla kunnon pyöristys ja sitten kunnon iso avaus. Tässä voi hyvin rytmittää sillä, että uloshengitys tulee sinne, kun kädet menee eteen. Ja kun rintakehä lähtee avautumaan, niin hengität sisään. Suun kautta ulos ja nenän kautta sisään. Hyvä, pysäytä ja päästä rennoksi. No niin, aika hyvin joka suuntaan vetristetty. Tehdään vielä toinen kierros ja pienet lisäykset sitten muutamiin liikkeisiin sinne. Eli aloitettiin sillä kurotuksella yläviistoon, tuot alas, toinen puoli. Sitten kurotellaan alas viistoon. Vielä. Omalla sopivalla rytmillä selkää venytystä, kylkeen venytystä. Ja vähän ekaa kierrosta enemmän voit antaa sitä venytystä ja kiertoa. Hyvä, saat pysäyttää, päästään rennoksi välissä. Sitten tehdään se lonkan koukistaja venytys, eli istuen käännät jalat sivulle, tipautat toisen polven alas. Jos haluat, niin tällä kierroksella aavistus taaksepäin vielä jalkaa, saat vielä isomman venytyksen sinne eteen. Ja sitten sieltä tukeva ote penkistä jostain kohtaa ja käsi vielä mukaan, tekemään vielä laajempi liike, semmoinen iso avaus. Seisten voit tehdä ihan saman tempun kuin tuolilla, eli vielä pidemmälle sitä asentoa sinne taakse, painopiste etujalan puolella. Sieltä lähdet lantiota työntämään eteenpäin taakse taivutukseen. Hyvä, jätä alas. Vaihdetaan toisinpäin. Sama juttu muutaman kerran. Vähän tunnustelua, missä tuntuu. Se pikkuhiljaa alkaa vartalo sieltä ehkä antamaan vähän enemmän periksi. Se riittää. Saat jättää käden alas, jalat eteen. Sitten sanotaan hyvää huomenta, tehdään kumarrus. Ehkä vähän jalkoja auki, jos olet istuen. Ja sitten sieltä suoralla selällä kumarrat eteen ja tuut pystyyn. Sama juttu, voit avata hieman enemmän jalkoja myös tässä seisoma-asennossa. Ja sieltä hakea taas pidemmälle alaspäin. Siten, että selkä ei pyöristy tässä liikkeessä, vaan pysyy koko ajan suorana. Huomioi ne hartiat sinne taakse. Kerran vielä. Jätä ylös. Hyvä. Vähän kapeammalle jalat. Sitten koitetaan saada sentti lisää rankaan. Kädet alhaalla. Nostat sivukautta kädet ylös. Katsetta vähän yläviistoon. Kurotat pitkälle, venytät selkää ja sitten tuot rauhassa alas. Tähän voit tällä toisella kierroksella lisätä vielä varpaille nousun. Ja sieltä kun kantapää laskee, myös kädet laskevat. Sama juttu täällä penkillä. Puhkeille vähän aktivointia. Onnistuuko keinutella varpailta kantapäille?
niin seisten kuin tuolillakin. Kun kädet laskee kantapäille painoa, kädet nousee varpaille nousu. Hyvä. Kädet saa jäädä alas. Sitten vielä viimeisenä tehtiin se rinnan avaus, mutta otetaan tällä kierroksella vähän kasikkoa siihen mukaan. Eli avaat kädet sieltä taakse ja sitten pyöräytät, tuot vähän ristiin ja sitten jatkat sulavasti liikettä pyörivänä. Avaus ja pyöristys selälle sinne vielä rankaan liike. Mulla on itsellä tässä ajatuskohtana se olkapää, että olkanivelellä saa kasia pyöritettyä ja kädet sitten jatkumoksi. Rystysten käyttö on aika hyvänä, eli pyrkii rystysillä viemään alaspäin ja rystysillä jatkamaan liikettä taakse. Hyvä. Saat pysäyttää. Sitten alkaisi olla lämmittely, vetiristys tehty. Kyllä. Ja sitten päästäänkin treenin pari. Eli lähdetään marssimaan ensin. Ja kun jalkatyö alkaa löytymään, seisten voit nostaa polvea korkealle tai pitää vähän alempana. Käsillä tulee työntö eteen ja veto taakse. Huomaa, että hartia pysyy pois korvista ja lavoilla vedetään yhteen yläselässä. Onko tuolilla jotain omia, mitä pitää keskittyä tässä liikkeessä? Aika samalla ohjeistuksella pärjää. Selkä suorana, keskivartalo on pieni pito, niin saa semmoisen ryhdikkään liikkeen. Omalla rytmillä vaan teet. Käydään tässä ekalla nämä muutama liike läpi ja sitten tehdään vielä toisen kierroksen samalla lailla kuin venyttelyosiossa. Vielä 3 avausta. Ja kerta. Oikein hyvä. Voit vähän pyöräyttää hartioita, ravistella, jos on jäänyt tässä liikkeessä sinne korviin. Sitten lonkan avaukset. Ja tässä seisten tulee tasapaino vähän enemmän mukaan, mutta Sanni näyttää sitten tuolilla. Ja lähdetään polvea nostamaan eteen ja käytetään siellä sivulla. Ja palataan. Vuorotellen kumpikin jalka. Älä pidä liikkeessä kiirettä. Voit kokeilla, nouseeko polvi vielä vähän korkeammalle. Hyvä ottaa kiintopiste, varsinkin näin seisten, niin sieltä ei ihan varpaista, eikä sitten ihan suoraan edestäkään, vaan jotain siltä väliltä. Vielä kerran kummatkin puolet. Hyvä. Pienet ravistelut. Ja taas hartiat rennoiksi. Seuraavaksi otetaan kiertoliike. Kädet lähtee kiertämään tässä sivusuunnassa. Lähdetään kokeilemaan pelkkä kierto. Tähän liikkeeseen nyt yhdistetään sitten se toinen jalka, eli jätetään kädet tänne oikealle puolelle ja vasen jalka lähtee sieltä nousemaan ristiin. Pieni pito ja palautetaan. Tehdään toispuoleisesti tämä liike. Hyvä ryhti koko ajan, älä anna alaselän notkahtaa, pidät sen tukijalan myös siellä lihakset aktiivisena. Vatsalihakset sieltä hereille, sinne ajatusta ja vähän rutistusta. Kyllä. Vielä kerta tälle puolelle ja vaihdetaan puoli. Hyvä. Kuljetaan kädet vasemmalle ja oikealla jalalla lähdet tekemään.
Vähän alkaa jo hengästyminen lisääntymään. Selkeästi jo kroppa lämpenee. Kyllä, tekee hyvää. Vielä kerta. Oikein hyvä. Taas perusajatuksessa ravistelu koko vartalolle ennen kuin lähdetään seuraavaan liikkeeseen. Ja nyt lähdetään pumppaamaan käsillä eteenpäin, mutta nyt pysytään sitten eli suoralla kädellä ja veto. Pidetään vartalo tiukas paketissa. Keskitytään sinne, että hartia pysyy jälleen alhaalla niin kuin tuossa aikaisemmin. Saadaan rintakehä auki. Ja vielä kerta veto. Hyvä. Sitten seistä ja tuolilla vähän erilainen. Seisten lähdetään tekemään 4 kyykkyä. Näytän vaikka ensin. Eli 4 kyykkyä, saat itse valita sen kyykkysyvyyden. Ja sen jälkeen 4 varpaille nousuja. Tuolilla istuen. Joo, tuolilla saat tehdä 4 jalan ojennusta. Ja sitten saman varpaille nousun, kantapäät irti lattiasta 4 kertaa. Hyvä. Tuu mukaan seuraavalle kierrokselle. Ja vielä kerta, jonka jälkeen varpaat. Ja sitten lähtee polveojennus tuolilla, kyykky täältä seiste. Huomioi kyykyssä, että polvet menee varpaiden suuntaan. Niin ylös kuin vaan saat kantapäitä lattiasta. Saat varsinkin täällä tuolilla tehdä, että tulee hyvä liike nilkalle. Ja vielä kerta tämä liikesarja läpi. Ja varpaille nousut. Oikein hyvä. Pieni ravistelu. Lähdetään uudestaan nämä kaikki liikkeet. Voit vähän lisätä siihen tehoa itselle sopivalla tavalla. Ensimmäisenä marssi ja ristikkäisten käsien työntö eteen. Tällä kierroksella viimeistään lämpö päälle, eikö? Kyllä. Jos haluaa, voi vähän kiertää myös näissä lyönneissä sivulle, mutta ei ole välttämätöntä. Ja vielä viimeiset työnnöt kummallekin puolelle. Hyvä. Lonkan avaukset, tasapainoharjoite. Vasemmalla jalalla lähdet käyttämään. Ja vuorotahtinen. Lantiolinja saa kääntyä sinne avautuvan jalan puoleen. Vielä kerta kummakin puolet. Hyvä. Sitten meillä oli tämä kierto. Harjoitellaan kädet ensin. Eli lähdetään sinne oikealle alas ja vasemmalle ylös. Pidetään tää liike. Mitäs jaloille tulee on se, kun kädet pysähtyy tänne ylös, niin täältä oikea jalka, vastakkainen jalka lähtee koukistumaan. Ja palaa.
Voit edelleen tehdä sillä, millä ensimmäinen kierros. Eli liike oli vaakatasos käsillä. Mutta voit lisätä tässä kierroksessa yläviistosta. Ja vielä kerran rutistus. Ja toinen puoli. Harjoitellaan kädet ensin. Ylhäälle ja sieltä ristiin. Ja tähän se jalan yhdistys. Kädet jää ylös odottamaan ja sen jälkeen yhteen. Katse saa liikkua siinä mukana. Ylös ja alas, sivulta sivulle. Tuo oli hyvä huomio. Helposti pitää katseen paikalleen, mikä tietysti helpottaa näin seisten tasapainoa. Mutta vielä lisähaasteena tosiaan se katseella sormien käsien seuraaminen. Ja vielä kerta. Hyvä. Pyöristetään vähän. Sen jälkeen käsien pumppaus eteen. Ja nyt tällä kertaa kun vedetään, niin lähdetään vetämään suoralla kädellä. Käännä peukalot ylöspäin ja avaa sinne oikein kunnolla rintakehä auki. Ja suoralla kädellä yhteen. Huomaa hartiat pois korvista. Keskity sinne lapojen alueelle. Saat lapoja hyvin yhteen. Leukaa pois rinnasta. Hyvä. Ja vielä kerta sulku ja avaus. Hyvä. Sen jälkeen se meidän patteristo, jossa oli kyykkyjä ja varpaille nousuja. Eli 4 kyykkyä tai 2 polvenojennusta per jalka saa lähteä tuun mukaan heti alusta. Tuolilla semmoinen huomio, että kannattaa istua vähän tässä tuolin etureunassa. Selkä ei osu selkänojaan, niin oikeastaan kaikki liikkeet helpompi tehdä. Kyllä. Keskivartalo sieltä saadaan myös paremmin hommia. Huomaa kantapäitä mahdollisimman paljon irti maasta. Hetkenpidon saa ottaa siellä ja sitten jarruttaen liikettä. Jarruta kyykys alaspäin, sieltä voit voimaa käyttää ylöspäin. Ja vielä kerran kummakin liikesarjat läpi. Kyykyt, polveojennukset. Ja sitten oikein tiukka pito vielä lopussa. Sinne yrität pitää aikaa ja jarruttaa alas. Kantapäät kevyesti koskettaa maata. Sieltä heti ojennukseen. Pumppaat oikein voimalla. Työnnät itsesi ylös. Ja jarruttaen maahan. Joku räiskytti vesipulloa, mutta ainakin lämmin on tullut. Kyllä, aika hyvä. Hei, sitten ollaan tultu siihen vaiheeseen, että ruvetaan venyttelemään. Loppuun otetaan muutama minuutti semmoista rauhoittumista, rentoutumista. Ja eiköhän aloiteta. Aloitetaan sillä samalla, mikä oli alkulämmittelyssäkin, lonkan koukista ja venytyksellä. Nyt käännät siis jalat sinne sivulle päin, istut aika tuolin reunassa. Viet jalan oikein reilusti polven taakse. Otat tuolista tukea. Tällä kertaa lisätään tänne kädennosto ylös ja taivutus sivulle päin. Tässä seisten asentoa helpottaa, että jalat ei ole ihan peräkkäin, vaan pikkusen lomittain. Ja sieltä. Sama juttu edelleen, työnnät lantiota eteen ja haet sieltä kylkitaivutuksen mukaan. Hyvä. Sitten voit jo päästää. Tehdään toisinpäin.
Suora ryhti, lantio työntyy eteen, käsi nousee ylös ja taivuta sivulle. Lonkankoukista ja venytys vähän tehostuu ja kyljessä voi tuntua venytystä lisäksi. Rauhallinen hengitys siinä. Hyvä. Riittää, laske alas, päästä rennoksi. Sitten venytetään seuraavaksi takareisi. Istuen muista istua tuolin etureunassa. Ojenna täältä jalka, lähde nojaamaan jalan suuntaan eteen. Ja sitten huomioon sen, että tukijalka on suoraan vartalon alla. Ja siitä sellainen pieni yhden jalan mitan verran eteenpäin. Kummassakin jalassa pieni koukku. Ja siitä lähdetään tänne etujalan puoleen. Heti sopiva kohta, missä mukava hetki olla. Hetken rauhassa hengittelet. Onko nilkan asennolla väliä? Onko se ojennettu vai koukussa? Sieltä voi vähän oman tuntuman mukaan hakea, mikä on semmoinen paras, mistä löytyy se takareiden venytys. Hyvä, tuu pystyyn. Sitten toinen jalka, sama juttu. Sama polven asennolla. Onko se vähän koukussa vai enempi suorana, mistä löytyisi mukava takareiden venytys. Huomasitko puolieroja? Aika tasaiselta tuntuu. Mites sulla? Mulla tää oikea jalka vähän kinnaa. Hyvä. Se on ihan hyvä huomio tehdä ja painaa mieleen, että kumpi on kireämmän tuntun. Kyllä. Okei, sitten otetaan vähän ylävartaloa hartiaa. Laita sormet tonne olkapäälle, nosta kyynärpäätä ylös. Toisella kädellä työnnä kyynärpäästä tiukasti rintaa vasten käsi. Venytys tuntuu täällä. Tässä voit toki pitää myös käden suorana, jos tuntuu, että se olisi parempi venytys. Joko löysä kaulahuivi tai kireämpi kaulahuivi. Joo. Itse ehkä tässä lämmön tuntuu, tykkään tästä löysästä kaulahuivista enemmän. Hyvä. Päästä alas. Vähän voi heilutella. Sama juttu toiselle kädelle. Täällä katoha, ettei ole sitten hartiat korvissa, vaan painat vähän alas. Joo, ei tarvitse vielä siirtyä puhelimelle, että joutuisi sitä kannattelemaan. Vaan saat tiputtaa puhelimet vielä tässä vaiheessa korvalta pois. Kyllä. Hyvä. Päästä alas rennoksi. Okei, seuraavaksi sitten vähän niskaa, kaulan seutua, sinne aivan ihania rentoutusjuttuja. Ota hyvä ryhdikäs asento, lähde kääntelemään päätä puolelta puolelle, sivulta sivulle. Korva painautuu hartiaa kohti, sulla käy aivan sellainen ohimenevä venytys siellä hartian päällä. Huomaa, että ainakin itsellä tehostaa, kun sitä venytettävän puolen hartiaa aktiivisesti pyrkii painamaan alaspäin. Se helposti sieltä kireänä lähtee mukaan. Niin vastakkaista olkapäätä työnnä alaspäin. Sitten pysäytä jommalle kummalle puolelle hetkeksi aikaa. Annat vähän pidemmäksi aikaa venyä. Jos haluat, niin kädellä voi sitä vastakkaista olkaa vielä oikein painaa alas. Hengitä rauhassa. Käännä täältä leuka rintaan, nenä kohti kainaloa. Pikkusen vaihtuu venytyksen paikka. Taaemmas niskaan. Ja suorista ylös. Hyvä. Toinen puoli. Suoraan sivulle. Halutessa käsi sinne painoksi olkapäälle. Leuka rintaa, nenää kainalo kohti. Ja rauhassa ylös. Hyvä. No sitten vielä kaulan tämä rinnan puoli. Laita kädet ristiin rinnalle, sormet tuohon solisluitten alle ja kevyesti siitä painat. Lähde nostaa leukaa kohti kattoa ja katse niin ylös kuin saat. Pure hampaat yhteen. Pidä hetki siinä. Ja rauhassa laske alas. Hyvä. Sitten vähän nostelet ja kääntelet sieltä
olkapäitä jää semmonen rento, pehmeä tuntuma sinne. Ei kuulu enää alun rutiinaa. Ainakaan omaan korvaan. Muutamat vielä nostelut, kääntelyt. Sitten viimeinen pyöräytys, palautetaan ryhti suoraksi. Nostat hartiat ylös, viet hartiat taakse, lasket ne hartiat taakse ja alas. Sitten me aletaankin olla valmiita. Oikein hyvää joulua kaikille. Oikein hyvää joulua. Heippa! Moi moi!